Jos et ole vielä hankkinut Arduino-korttia, voit tutustua siihen Tinkercad-sivustolla. Luo ilmainen tili ja kirjaudu. Täällä voit myös harjoitella 3D:n käyttöä. Mene tähän Circuits-osalle ja voin luoda uuden piirin tai otan olemassa olevan ja napsautan Tinkerdis. Voin valita tästä peruskomponentit tai kaiken. Täältä löytyy kaikenlaisia sensoreita, fotoresistoreita, etäisyysantureita ja vaikka mitä. Täältä alemmalta löytyy Arduino-kortti. Code Editorin kautta pääsen tähän ohjelmointiosalle. Tässä on Scratch-tyyppinen graafinen liittymä, mutta tällä hetkellä poistan sen käytöstä. Tämä ohjelma tai sketsi muistuttaa sitä aikaisempaa. Eli tässä on määritelty portti 13, joka on samalla LEDi. On määritelty, että se on output, eli tälle portille kirjoitetaan tai viedään 5 volttia. Me emme siis lue tästä portista. Ja loopissa kirjoitetaan tähän samaan porttiin high 5 volttia. Odotetaan sekunti ja kirjoitetaan taas 0 volttia samaan porttiin. Lataan koodin ja ajan sen ja näen, että se toimii. Keskeytän simulaation, muutan palamisen ajan 0,5 sekunniksi ja LEDi on sammuneena 2000 millisekuntia tai 2 sekuntia. Lataan tämän uuden sketsin ja simuloin. Ja se toimii. Tämän voi myös viedä ja ladata ihan oikeaan Arduinoon. Eli jos tämän avulla teen ohjelmointia ja käytän näitä olemassa olevia komponentteja, voin hyödyntää tätä ohjelmointia suoraan.